pojat, kuulkaa, nyt on melekosta touhua. No niin, terve vaan kaikille täällä. Kolmospätkän lähtöä jonotetaan ja aurinko rupee laskeutuu tonne. Se on puitten yläpuolella just on, että eikä meillä ole lisää valoja. 20 minuuttia on vielä tuohon lähtöön. Että huolto taisi kysyä, että laitetaanko lisää valoja. Niin, huolto taisi kysyä, että laitetaanko lisää valoja. Mutta kyllä meillä vahva usko on, että me keritään valossa aikaa tuolla läpi. Ja no, Matti, mitäs muita tunnelmia? Tässä tämä. Yhtä hauskaa tämä on ollut kuin viimeksikin, mutta oli aika isot odotukset tuon moottorin suhteen. Ja nyt jostain syystä meillä yläkierroksella puuttuu se huipputeho. En tiedä. Se jää tuonne 5-6 tonnin nurkille junnaamaan ja ei jaksa kulkea jostain syystä nyt. Jos kolmonen päästäis läpi, niin huolto on sitten katsomaan, että onko meillä nyt mitään apuja siihen. Että onko mitään tehtävissä? Niin. Vai eikö se vaan mene? Jäähän, isolla tiellä jäähän aika, kun ei tässä ole oikeastaan kuin iso tietä ollutkin nyt, niin isolla vaihteella ajamista, niin se tuntuu, että se toimii ihan hyvin, se käy ja kukkuu, mutta että ei vaan, vauhti ei kiinni. Ja sitten renkaat tuntuu tosi hyvältä. Tää menee melkein kuin kiskoilla, mutta pitäisi vaan luottoa saada itseä enemmän, että uskaltaisi käyttää sitä pitoa niin kuin sitä pitäisi pitää käyttää. Että niin. Aika paljon jää kyllä potentiaalia käyttämättä nyt, kun tulee painettua liian aikaiseen jarrua ja sekin on pikkasen tuolta kesäkisoista tullut se tapa, kun monesti meillä kun jarruongelmia on ollut, niin kolmannella polkaisulla vasta kun tulee jarrupaine nimimerkillä Riihivuori-ralli ulosajo, ei haluttaisi nyt kokeilla uudestaan. Että mutta hienot tietä on ollut ja yleisö on ollut kivasti ja kivasti on käsiä noussut, että hienohan tämä ei tässä mikään sen puoleen. Että ainoa, että kello ei vaan ole tykännyt meidän menemisestä. No pikku juttu. Mutta koitetaan mennä nyt, mitä nyt vaan tällä pääsee. Että toivottavasti nyt löytyisi syy tuohon tehon puutteeseen. Että muutenhan tämä toimii niin kuin siihen vanhaan moottoriin nähden, niin tosi hienosti tämä käy tyhjäkäyntiä, eikä tämä tulla matka-ajossa, niin ei mopeilla eikä röpeillä, että se vanha moottori välillä saattoi lyödä tulta kaasarista, kun ehtii siirtymään. Se vähän saattoi tehdä milloin mitäänkin. Niin. Semmosta, mutta mutta ei mitään. Me lähdetään kohta tyrkkäämään kolmonen tosta noin ja suunnataan huoltoalueelle ja katsotaan sitten, että mitäs sit seuraavaksi. Mutta kiitoksia taas seuraamisesta, niin palataan jossain vaiheessa. Morjes. Morjes.